Terve! Olen Antero Vilander ja esittelen tässä kehittelemääni Copycat pelkkahirrenvarauskutteria. Nimensä mukaisesti Copycat on kopioiva kutteri. Terän suojus seuraa alemman hirren pintaa ja terät leikkaavat samat muodot ylempään hirteen. Copycat on laadukkaasti valmistettu. Runko on pulverimaalattua terästä. Kannotinjalakset ovat ruostumatonta terästä ja terät ovat HSS-pikaterästä. Laitteissa on monipuoliset säädöt. Kannatusruuveja säätämällä saadaan laitteen korkeutta muutettua eri hirren vahvuuksille. Copycat sopii 4, 5, 6 ja jopa 7 tuuman hirsipaksuuksille. Lisäksi teriä säätämällä pystytään varauksen muotoa muuttamaan. Copycat sopii useimpiin markkinoilla oleviin moottorisahoihin. Tällä hetkellä siinä on Husqvarnan klassikkomalli kiinni, Husqvarnan 242. Copycat on nopea käytössä. Silloin meillä on aikaa perehtyä myös henkilökohtaisiin turvavarusteisiin. Muista ainakin silmäsuojaimet, kuulosuojaimet ja turvakengät. Mielellään metsurivarusteita on hyvä käyttää. Älä koskaan kanna Copycatia moottorin ollessa käynnissä. Käynnistä moottori vasta kun Copycat on hirsien välissä. Ja ei kun töihin. Nyt seuraa esittelyn jännittävin hetki, hirsien testaus. Se on helppoa ja nopeaa kuin oikea laite. Copycat.